Moi, mä oon Kikinen, seuraa mun viikonloppua mökillä. Vielä joku pieni harjoitus. Tää on Puumalan satama. Me tullaan tänne yleensä aina kesäisin veneellä. Kato, mä pystytän mun valtakunnan tonne olohuoneeseen. Mä laitan kaikki. Mä säästin täällä suklaata, sitä mä pystyn napostella sitä sit aina. Ekaa kertaa 7 kuukauteen. N-Y-T. Ai niin, mulla on niin kaikki monopolit on täällä. Mä tiedän mitä tehdään ainakin illalla. Yes. Yeah. Itse kato, meillä on kaikki monopolit ja hotellit ja... Pelataanko hotellia? Joo. Ja tässä on meidän mökki. Mä oon siis tehnyt jo IG:n puolelle tästä tourin jo aikoin sitten. Varmaan yli vuosi sitten oikeasti. Mutta tässä on meidän mökki. Tässä on keittiö. Tässä on jääkaappi. Lavuaari. Ei toimi. Vielä. Ja mä nukun tässä. Ja tässä on kaikki lautapelejä. Tässä on takka. Täällä pystyy lämmittämään koko homman. Sitten täältä mennään isi- ja äitihuoneeseen. Tää on aika pieni tämmönen perus. Tässä on sänky. Tää on kai missä äiti nukkuu ja tuolla puolella nukkuu isi. Sitten tässä on peruskaappeja ja sitten tuolla on tällaiset lamput. Ei toimi nekään. Mä tiedän miksi ne toimi. Varmaan kun ei sähköä vielä. Kun meillä se on siis aurinkopaneeleja avulla tulee sähköä. Ne ei vielä ole sähköä. Tää on mun mökin lempipaikka. Täällä mä keskittyy varmaan nyt treenaa vasuria, koska se ei ole mulle hirveän hyvä, mutta kyllä mä varmaan jotain muutakin teen, mut. Meillä ei vielä vesihahna toimi, niin me joudutaan käyttää tällaista purkkia tai mikä tää nyt on ja hakea tuolta järvestä tuota vettä. Mulla on lounaaksi tonnikala parmesanisalaattia, missä on myös pastaa, tomaattia ja kurkkuu. Koska me omistetaan tää meidän mökki, niin meillä on tuolla ulkohuussi ja meidän pitää nyt tietää mennä sit tyhjentää se. Mä en näe sit tyhjentää hirveesti. Tyhjennääkö yhä? Sä tyhjennät kaikki loput. Nyt ollaan huussilla ja nyt mennään tyhjentää se. Niin homma on nyt se, että tosta avataan toi luukku ja sit sieltä pitäisi tulla kaikki. Niin tuolla on siis shittiä sisällä vai? Siinä on ne hakaset, ne pitää ottaa siitä irti napsauttaa ja sitten tässä luukku auki. Saamari. Oh god. Mitä se jolalla oli? Se pitää varmaan 2 vetää. Aha. Kiva juttu. Ei tästä ole grippiä.
En lähde tähän hommaan. En lähde. En varmasti tyhjän. Noniin, otan loparit. En edes koske tuohon. Mikä olisi tää? Tällä. Aika täykky. Yeah. Älä nyt tuu siihen häsläämään. Ota se muuten kunnon ruuan. Nyt pelataan pitkästä aikaa hotelliin. Noniin. 6. Ja 6 jälkeen saa aina heittää uusiksi, muistakaa. Jos haluaa. Niin, jos haluaa. En nosta. Eiks? Niin en mä saa ilmasta koko. 2 tonnia pankista. Saattaa no sun rahoja. No sun rahoja. Ei mulla ole oikeesti. Ei voi enää sit tehdä mitään. Mut mä en tiedä miksi sitä ostan bumerangia, mut okei. Et sä voi enää. Mä se voi nostaa, kun se on rakennusruutu. Ei oo rakennukset. Pystyn mä tässä nyt ostaa? Voisit pystyä. On. Mutta en mä pysty ostamaan siinä mitä kun mennään alueen. Leginsi. Ohilja. Ne. Mama. Ei voi. Nyt ihan oikeesti Regensi jumalat, antakaa 1 tai 3. Yes! Istu alas. Maasta Liberty. Aika yllättävää. Yllättävän. Mene kotiin. Ja mä muistan, mä oon kuule. Se on 5 tonnia vaan siitä. Mirasol! Tää Mirasol jautaa. Se ei. Joo, antaa. 4. 1, 2, 3, 4. Mitä mä voin ostaa? En mitään. Mä voin ostaa sisäänkäyntiä vielä. Espanjol, please. No 2400. Puhu espanjaa. Tää on espanjalainen hotelli, please. Puhu espanjaa. Please. Sun on pakko antaa. Mä voin ottaa sen vasen sisään. Ei kun... Joo, baby. Ei mut... Come on, bro. Ai. Kato, mä heitin 2. Niinku, koska mä ja äiti pelattiin ja sä olit jossain helkkaris. Anna mulle ilmainen sisäänkäynti. Äiti antaa mulle tonne alennuksen, jos mä tuun yöksi. Legit en anna. En nosta mitään heittäkään. Hyvää huomenta. Uusi päivä aloitetaan aamupalalla. Heti aamupalan jälkeen mä menin potkiin. Meillä on mökillä tämmönen maali, niin pystyy tekemään omia treenejä. Sitten me alettiin lämmittää saunaa. Saimassa on vesi niin alhaalla, että tonne veteen ei pysty hyppää. No kyllä varmaan jotain käydä saunasta uimassa. Nyt mä autan isiä ja äitiä kantaa saunan vedet. Kiitos. Mökillä saa aina puuhaa kaikkea, ja mä nyt autan isiä ja äitiä näissä mökkihommissa. Mä menen saunaan. Me saunottiin tänään jo päivällä. Mun ei tee mieli. Äiti unohti pyyhkeen kotiin, niin mä nyt sit kuivaan tällaiseen keittiöpyyhkeeseen. Syön jälkkäriksi, tai no ei jälkkäriksi, vaan syön pullaa ja sit mä juon simaa jostain. Mikä tää muki ees on? Miks mulla on tämmönen muki? No joo, kumminkin. Nyt katsotaan isin kanssa Barsan peli. Eiköhän minkä tahansa peli, tää on nimittäin El Clasico. Kiitti kun katsoit, tilaa kanavaa ja paina tykkäystä, jos tykkäsit videosta.